Käydään kattoo, kuka siellä pihalla oikein mölyää. Jee, siellä olikin tommonen. Baby. Ham. Eipä se oikein välitä meistä. Paitsi että nyt moi pitää mennä. Oikein hyvää huomenta. Täällä onkin alkupolku otettu. Oli aika hiton sekava yö, näin sekavia unia ja en osannut oikein selvittää, että oliko ne unia vai ei. Joo, lähdin sitten selvittää vähän heti aamusta päätä, että huhu. Mutta joo, siellä näkyykin ensimmäinen kylä kautta kaupunki Montflanquin ja siitä se olisi ensimmäinen, mistä mennään tänään lävitte ja siitä sitten jatketaan matkaa kohti pohjoista lävistäen näitä pikkukyliä ja kaupunkeja. Välttelen vähän tänään noita isompia teitä. Kyllä, ruuhkaa ei varmasti ole teillä tänään, koska sunnuntai kohti pohjoista. Tässä sitä poljetaankin Montflanquin kaduilla ja ollaan matkalla Villerealiin. Ja tulipa tässä matkalla tämmönen kuumottava eläinkohtaaminenkin. Okei. Edellisellä Euroopan filler-reissulla vuonna 2024 poljin Puolassa ja pienessä kylässä tapasin myöskin tuolleen vapaana olevia koiria ja silloinhan ne eivät olleet yhtä ystävällisiä kuin tällä reissulla, että silloin sai kyllä ihan henkensä edestä fillaroida karkuun näitä. Siitä lähtien vähän aina velännyt näitä karvaturreja. Joo, 33 kilsaa tultu ja Rokuepinessä ollaan ja kuulkaat, reissun ensimmäinen rengasrikko. Kyllä meidän Sputnikki aina jotain ohjelmaa keksii päiväksi. Onneksi on toi eturengas, ettei toi takarengas, se on vähän tylsempi vaihtaa. Joo, ei oo sisärengasta ei löydy, mutta onneksi on paikkoja, niin ruvetaan sitä sit paikkailemaan. Joo, eipä kun paikkaushommi. Joo, aika riskillä lähettiin näköjään, kattokaas, kun se oli vanha reikä, mikä oli alkanut falskaa. Täällä oli entisetkin paikkaukset vielä tässä sisärenkaassa. Mulla ei olisi vararengasta. Mieti, kun se olisi lähtenyt tuolta jostain venttiilin varresta vuotaan, niin siinähän oltais oltu. Joo, kyllä tänään koetellaan. Pääsin varmaan joku 2-3 kilsaa, niin taas oli eturengas tyhjänä. Siellä oli vielä joku yksi tikku oli jossain siellä, voi. Sitten mulla meni vielä tää hiton remmi meni ton. Mä just olin saanut renkaan paikoilleen. Sitten tää hiton remmi meni uudestaan tonne hiton pinnojen väliin. Oli just saanut pestyä kädet ja kaikki putsattua. Niin. Mut nyt
Nyt se on, kuulkaat, valmiit. Nyt me mennään. Nyt. Joo, täällä ollaan taas peltojen keskellä. Pyörät kulkee ja kaikki on taas hyvin. Kattokaa mitä nyt löytyy. Tää on tämmönen kotieläinpiha. Siinä olisi aasi. Siemenis. Possu. Siellä on toi. Tää on vissiin se pääjehu täällä. Kukko. Täällä on kuule. Siellä on vähän lisää kanoja. Siinä taitaa olla ihan kuule lammas. Mikäs toi on? Se alpakka. Joo. Siinä on tobbode. Mikä toi vuohi ollut? Kilipukki. Tuossa tobbode ja tuolla oli jossain joku semmonen tobbode pieni kaveri. Sitten tuolla on vielä tommosia. Aika hauska. Mikähän kaveri siinä meni? Yksinäinen vipeltäjä. Joo, tervetuloa sateiseen Perikueuksiin. Tästä jatkuisi matka tohon pienelle BK-setille. Ja. Joo, kuulkaat. Murheiden päivä sen kun jatkuu. Kattokaas nyt tää. Tultiin tuolta aika kovaa vauhtia mäestä ja painoin jarrun lukkoon ja kuului vaan naps. Sitten ei ollutkaan jarruja enää. Joo, sit meni vaijeri poikki tosta etujarrusta ja toi takajarru on jotenkin junturassa, että se ei jarruta mitään. Täytyy varmaan tää päivä kikkailla jotenkin ilman jarrua tai en tiedä, voi helvetti. Aikamoinen päivä. Piti olla helppoa ja kivaa, mutta rupee vähän sataakin. Noniin. No, jotain me keksitään. Joo. Joo, selvittiin kaupungista ja ollaan täällä kuulkaat upeissa peltomaisemissa ja matka sen kun jatkuu vielä ja ei olisi enää kuin joku parikymppiä jäljellä, niin sit saatais leiri pystyyn ja pääsis vähän leppäilemään. Huomiselle onkin sitten jo ohjelmaa selvästikin tarjolla. Sputnikki on pitänyt siitä huolen. Jos jotain hyvää haetaan tosta äskeisestä, niin se ei ainakaan jarruttanut meidän
matkaa millään tavalla. Huonot vitsit ja Sputnikki kantoivatkin aina Dijon seudulle Ranskaan, jossa sitten lopulta pystytettiin leiri. Ihan kohtuun kilometrit tuli päivälle 163 ja tästä olikin sitten hyvä jatkaa matkaa edelleen kohti Le Mansia. No niin, oikein hyviä huomenia ja hyvää alkavaa viikkoa. Täällä ollaankin jo alkupolku otettu. Vähän venytettiin tuota aamua 8 vastaan. Hyppäsin fillarin satulaan ja sateisissa merkeissä on tää viikko aloitettu, et eipä tässä minkään. Ja 8 kilsaa olisi Montbroniin ja siellä saattais ehkä hyvällä lykyllä olla fillariliike, niin saatais uusi vaijeri, niin saatais tähän vähän jarrutuspolitiikkaakin tähän meidän kulkuneuvoon, ettei nyt ihan liikaa kiiruuteta tällä idän ihmeellä. Mutta joo, ei mitään, jatketaan viikkoa ja polkua eteenpäin. No niin, tervehdystä. Täällä kuulkaat, fillari kulkee taas ja mitä liukkaammin. Tein samalla, kun korjasin ton takajarrun, niin huollettiin samalla nuo ketjut, rattaat ja rullat, niin ne on nyt öljytty ja putsattu, niin juman kautta, kun on hiljasta ja tasasta kyytiin nyt. Ja, pikkasen ennen Poitiersia, siellä on fillariliike auki. Joku Cyklo Atelier, niin sieltä katsotaan, jos löytyisi apua, sinne on noin 45 kilsaa, niin sit saatais toi etujarrukin vähän spelittämään. Mut sitä ennen kattokaapas, tulipa hyvä reittivalinta. Täältähän näkee koko Ranskan miltei. Kommeet täältä kaukaalta, kun katsoo noita tuuliasioitakin, niin joo, mut sinne me mennään. Heti päästään kokeilemaan alamäkeen jarruihin. Tässä sitä lasketellaan kohti Malirandia ja pikkasen tahmaista on ollut polku tänä päivänä ja ajoittaiset sadekuurot pakotti laittaa tuon sadetakin päälle ja sitten ylämäissä tuli taas sitten aivan liian kuuma ja sitä jouduttiin sitten vähän väliä riisuutumaan. Fillari muuten kulki ihan hyvin. Bonjour. Joo, viime päivityksestä onkin aikaa. Siellä näkyy niitä tuulihommeleita. Hyvä kun just pääs sanoo, että on niin hiljainen pyörä ja kaikki toimii taas. Niin
Se on kuulkaa toi kampi ruvennut pitää nyt ääntä ja se ylämäissä se rasahtelee niin, tai pitää ton vinkunan niin kovin, että se resonoi jo tohon meidän tuolla puolella, tohon kongiin jo. Toi kilahtaa toi kellokin pikkasen, kun toi rasahtaa niin hyvin. Mut, jos se nyt vielä vähän matkaa, niin isketään sinne vähän öljyä, jos se sillä hiljenisi. Joo. Joo, aika kivat kelit saatiin ja aika komia puu tuossa. Vähän päässyt kuivahtaa tuolta latvasta, mutta muuten kyllä tosi komia. 70 kilsaa ollaan tultu äänistä huolimatta, aika okosti kulkenut toi Sputnikki tänään. Ei nyt ihan silleen miten toivoin, mutta ihan jees. Sen puolesta mä ajattelinkin, että mä skippaan sen pyörähuoltoliikkeen ja suunnistan tästä suoraan tonne Poirtiersiin. Vedetään tää päivä pelkästään tuolla takajarrulla, niin se riittänee kyllä. 1,5 kilsaa niin oltais Surinissa ja Poirtiersiin varmaan joku 60 kilsaa, niin ei paha. Vähän enempi ehkä. Joo. Mut joo, sinne päin mentiin. Joo! Oiskohan tää nyt sitten päivän kohokohta, kun kaivetaan nämä työvälineet esiin ja päästään ton pahan pojan kimppuun. En malta odottaa. Tässä, tässä syödessäni jälkiruokaa, niin huomasinpa tässä, että täällähän on tämmönen valokuva expo. Aika jee. Tuolla saattaa vähän sadellella. Kunhan ei tule tänne. Joo, pikkusta vaille satku tultu. Ihan 500 metriä vaille ja Valencien-Poitoussa ollaan kohta ja unohdinpahan tämmösen yhden luonnonvoiman, nimittäin vastatuuleen polkeminen. Voi vitsi, tää on mälsää. Voi jumpe. Ihan kuin ei olisi muutenkaan ollut liian tylsää tänään. No ei. Ihan ok ollut. Joo, ei mitään joo. Kohta ollaan yhdessä kaupungissa taas ja Poitous lähestyy vaan. Ja Le Mansi. Joo, eteenpäin. Niin ne sadepilvet jäi taakseen ja keli vaan parani iltaa kohden. Lopulta se leiri laitettiin 151 kilometriä myöhemmin Ylleen, mistä löytyykin aivan loistava leiripaikka. Haittaakohan kaveri, että tullaan tänne? Ei se varmaan.
Nyt on leiri hyvällä paikalla. Mittariin lävähti 151 kilsaa. Ranskalaiset tekee hyviä lakujakin. Ai vitsi, mulla on tähän lakupussi. Ai vitsi. Nyt on asiat aika hyvin. Telttaleiri pehmeällä nurmikko pohjalla. Niin huomenna lähdetään aika hyvistä asemista. Vettä on. Energiajuomaa on. Hemuja on. Kaikkea on. Jes. Rapsaa ihan tuolta pikaa.